Oletteko se yritetty tosi huonosti kokeessa? Joo. Okei. Mä oon vähän se. Se oli aika helppo, tai näyttää helppolta. Yeah. Eikö meillä kohta myös toinen koe? On. Eikö se ollut historia? Joo. Hei muuta, tiedättekö te mikä toi on? Joo. Eikö tossa vanha mielisairaala? Joo. Mutta et uskalla mennä tänne sisälle? Uskallaanpa. Et uskalla. No jos uskallat, mennä sinne. Mene sinne ja kuvaa se. Millä? Sillä on kamera. No, anna. Me mennään tänne ikkunaan. Me katsotaan sieltä. Tuu sinne. Ei muuten varmaan. No niin, nyt mä oon täällä. Tää on outo paikka. Mennään tutkimaan. Hei, katsotaan tää video nyt. Joo, annatko sen kameran? Mitä nyt tapahtuu? Tää on outo paikka. Thank you.